No niin, Sanna, ajattelin katsoa tällaisen video tässä, että näepähän missä mä asun. Tää on tällainen rivitaloalue. Käpihalla näkyy tässä. Kun menee kämppään sisään, niin tässä on heti eteinen, missä on mun rakkaita muuttolaatikoita ja sitten on vessa. Vessahan. Sitten on toi sauna. Ihan sopiva kokoinen. Tänne kun mahtuukin vähän porukkaa. On meitä tässä 5 istunut. Vähän kylläkin kyljäs, mutta kyllä sinne mahtuu. Siellä on kun tupareita tässä pidin. Sitten on keittiö. Tää on vähän tällainen, mennään tämän päin mökin näköinen. Tää keittiö. Härö. Tää missä mä sulle näpsyttelen, kohta siirretään videonkin siitä. Tää on tällainen Jenkkilän leffoista tuttu pommitietukone, mikä on aina kaikilla pahiksella tällainen metallinen. Innostui se koulussa kasaamaan, että rikkinäinenhän tuo oli. Mutta on kaikki touchscreenit ja katsotaan saaks mä yhdellä kädellä. Onnistui. Kamera pisti pois. Tästä on tehty tällaisen Vanabi-tabletin, jos siltä tuntuu. Sitä voi myös käyttää suihkussa. Tiedän onko se nyt hyödyllinen ominaisuus, mutta onpa kuitenkin. Siinä on mun projekti kasvilampuilla mangopuu. En tiedä mikä mulla välähti, että mä rupesin tuolla kasvattamaan. Täällä on joku random Maija. Pelaa olkkarissa Pokemonia. Takapiha on vähän samanlaista mettää. Katsotaan, että mä ketään lenkkeilijä kuvat. Toi on ihan yleinen lenkkipolku, mikä tuossa menee näitä talojen välissä. Lunta on silläkin puolella. No tuollaisia häröi omia taideteoksia. Pellistä leikannut soksilla nuo ja sit rälläköinyt yhteen. Makuhuone. Aika tyhjää täällä vielä on. Ei oikeastaan hirveästi ole mitään koristussaisseja. Jotain nopeasti hommannut ja seinille heittänyt. Siinä on kanssa tuolla kello, minkä joskus veistänyt. Oikein masentava. Masentava hommaa se on. Meinaa hermo menee. Mut tällainen kämppä tää. Nähnyt vähän. Tai mitä? Katsellaan tossa myöhemmin sitten kun sä heräilet. Täällä on vasta aamu menossa. Itellä. No kyllä mä tässä vähän siivosin ja moppailin. Pitää muuten haitua yhden tuolta keskustasta tänne. Mutta mitäs siinä? Palataan.